Moi, täällä H3 ja Fazer. No 5. Minä annan tälle uuniin oikeuksia Fazerille. Minä annan tälle jo polut. Ehkä sä sillä niinku teet sen ihmetähden ja sitten sä pääset sitten Oi. niinku sä saat nopeammin sillä. Niin kuten, että painan tässä ylös näppäimestä. Jännästi. Niin sitten. 30 sekkaa kuvattu. XD. Nyt minä menen ottamaan lehtiä. Et sä tee niille mitään. Niin en. Paitsi joskus kartanon. Ja niitä huoneita. Ne on vähissä, ne lehdet. Pakko ottaa. Ja sit minä raivaan tän viitakon. XD. Aika vaikeeta. Ehkä saatais kestää vähän, mutta... Ja sit täällä saa ihan sikanopeasti omenoita. Jos tiesit. Kuulitko? Niin. Joo. Niin myös saadaan ruokaa. No, meillä on aika paljon ruokaa. Omenoitakaan vähän. Ei oo stäkkiä. No, mihin me tarvitaan omenoita? No mietin, teen niistä kultasia. Jaa. Minä oon saanut jo 12 omenaa. No, meillä on muutakin porkchoppeja ja stiikkejä ja kaikkia. 14 porkkanaa. Jee, 15. Uhuu. Sulla feilaa tää juttu. Nää ei oo sokeriruohoja. Niin feillaankin. Hehe. Sitten voitte pistää kommentteihin, mitä pelejä te toivotte. Ja voitte lahjoittaa meille pelejä Steamiin. Ja minä voin sanoa vaikka kuvauksessa ainakin minun nimen. Ja, Steamissa. niin. Ja Fazer, jos haluaa, niin voi pistää itekin. Tai sanoa nimi. En. Haluatko? En. Etkö sinä haluu? En. Etkö? En. Aika kämäinen. Hups, mä tein 3 sukaria. Se menee roinoihin, mutta me voidaan tehdä kakku. Ei! Kakku. Ei! Minun sokeriruokat loppuivat. Eikö siis ei sokeriruokat, vaan nää ihme... Oota. Ruohot. Keritsimet. Ei. Oho, nyt lakas vähän. Uhuu. En ole hiljaa. Meillä on omenoita 20. Kullikko. Tarpeeksi hyvin. Reissone, muuta ruokaa. Ruoka! Nyt kyllä alkaa. Nonni. Meillä on stackia 7 omenaa. Onko meillä rautaa? No en sitä tuli. Yes, minä teen vaikka paparikeritsimet. Siitä vaan kuule. Tee vaikka 4. 5. Tuli jo. Lehdet. No tähän miepä sen nämä. Mitä se sanoo? Hei, se toi yksi tyyppi kysyy sulta jotain. Toi Simppakingi, se on randomi. Mitä sä heittänyt turtsia tonne? Mitä sä Se oli jo aikoja sitten. Älä välitä. Välit ja... Eiks mä ookin? Hauskaa. No niin, nyt tää on hieno. Nyt kyllä lagaa. Minulla on vieläkin nää 20 omenaa. Ja musta ensin täällä mun vesissä jo 30 leveliseksi. Ai missä pystyt? Täällä meidän ihmepaikassa. Niin pystytkin. Onko sulla 30 levy? Miksi sä teet lisäkirjoja? Eikö sä muuten 30 toimi?
Jahe? Eikö muuten 30 toimi, niinku, jos ei oo? Pitää olla niinku enemmän näitä kirjahyllyjä, niin sitten se tulee. Mulla on jo melkein raivattu viidakko. No ei. Ei me enää tarvita Mitä? näitä mitään. Minä aion hankkia arkullisen omenoita. Sitten olisi ruokaa aika pitkäksi ajaksi, eikö se olisikin? Jee, yksi omena maassa! Kuka sen heitti? Lol. Min sit tuu kohta, kun minä kerran omenoita erehti. Lol. Euro Superstyle. Hiljaa. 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 Ootko kattonut? No en tiedä. Mistä sä oikein puhut? Onko sä joulusta? Euro Superstyle. Euro Superstyle. Euro Superstyle. Hiljaa. Hiljaa. Päristellään. Vielä 4 minuuttia kuvataan. Varmaankin. Ja sitten heti sen jälkeen aloitetaan taas kuvaamisen. Se pistää tänne. Niin. Ne. Aika kivasti. Viimeksi mulla loppui keritsin ja mulla oli 20 omenaa. Nyt ei ole loppunut vielä ja on 26. Voi että voi. 27 ei ole loppunut vielä. No niin, nyt loppu. 28. Mulla ei ole ruokaa. Minähän voin hankkia ruokaa. Omenoita. Minulla on omena, nyt mä sanon. Et syö omenoita! Mä otan kaikki omenat. Ja syöt. Missä ne on? Jee. Nam. Mä voin jättää sulle 6 omenaa. Oho! Mulla on kyllä 33 jo. Joo, mulla on 64. No, se kun sä otit tuossa arkusta, niin hankin ihan ite. Niin. Ihan aika iso ero. Kaskaa. Upsista keikkaa. Mähän en sitten mitään säädä, jos siitä lähdetään. Heti paljastit itteesi. Ei. Se olit siinä. En ole. Etkä nyt sitä huomannut, kun se hajota täällä kaikki paikat. Mulla on jo kohta stäkki omenoita. Mm-hmm. Aika nice. Omena! Tippu järveen! No niin, nyt onko meillä? Niin onkin. Missä se on? No niin, minä menen uimaan omenaa. Hankkimaan. Joo. Silleen säädellä. Omena tippuu! Missä se on? No, ei oo enää. Roina. Ei. Mitä? Hakkaa ne chestit sieltä, jotka on ilmassa. En hakkaa itse. On muutakin tärkeää. Yksi. Joo, ei lagaa. Jopa joo. Ei lakapista. 2, 3, 4, 5, 6. Birds party hard. No niin, moi. Tää jakso, siis tää video oli tässä.